Heippa! Tänään haluan puhua kiitollisuudesta. Kiitollisuus on todella tärkeä osa elämäämme ja hyvinvointiamme. Jo muinaiset filosofit ja uskonnot puhuvat kiitollisuuden tärkeydestä elämässämme ja hyvinvoinnillemme. Ja nyt tiedemiehet ovat tulleet myös siihen tulokseen tutkimalla aivojamme ja mitä ne erittävät, mitä kemiallisia aineita ja hormoneja erittävät, kun me ajattelemme niin sanotusti negatiivisia ajatuksia, kuten valitamme jostakin, tai arvostelemme, kritisoimme, tai kun tunnemme kiitollisuutta, tunnemme iloa ja tunnemme rakkautta. Ja nämä erilaiset tavat ajatella ja puhua vaikuttavat aivoihimme. Ja kuten sanottu, kun ajattelemme kiitollisuuden ajatuksia, aivot alkavat erittämään hyvän olon hormoneja ja muita hyvän olon kemiallisia reaktioita, jotka totta kai vaikuttavat fyysiseen hyvinvointiin. Me olemme enemmän terveitä ja kestämme enemmän, meillä on parempi vastustuskyky ja kestämme stressitilanteita enemmän. Totta kai, jos minä valitan ja minun aivoni alkavat erittämään stressihormoneja, jotka vievät minun vastustuskykyni ja ongelmanratkaisukykyni alas. Ja kun minä nyt kohtaan stressitilanteen tässä mielentilassa, niin en minä sitä pysty käsittelemään yhtä kreatiivisesti ja avoimesti kuin jos olisin tilassa, missä voin olla enemmänkin avoin ratkaisuille ongelmiin, joita kohtaan. Joten kiitollisuus on hyvin helppoa ja se on itse asiassa vain tapa, ihan niin kuin valittaminen on tapa tai kritisoiminen on tapa. Ne on kaikki tapoja, joita me ollaan opittu. Eli jos me ollaan opittu semmoinen tapa, joka saa meidät voimaan huonosti, niin voimme opetella myös tavan, joka saa meidät voimaan hyvin. Ja se on vain sinun päätöksestäsikin. Jos päätät voida hyvin ja jos päätät muuttaa tapojasi, niin sinä pystyt siihen. Minä pystyn, niin kyllä sinäkin pystyt. Ja siitä tulee tosiaan osa sinua ja sinun hyvinvointiasi. Ja yksi tapa aloittaa harjoittelu on, että jos sinulla nyt on paperia kynäsängyn vieressä, niin ennen kuin nukahdat, kirjoitat 3 asiaa, joista olet kiitollinen tai joista olet iloinen, jotka tuntuu hyvältä. 3 asiaa, mitä on tapahtunut päivän aikana. Ja jos et voi nähdä asioita itsessäsi, voit nähdä ne ehkä muissa tai voit nähdä ne vielä yleisemmin luonnossa ympärilläsi. Sillä ei mitään merkitystä, mitkä ne asiat ovat, kunhan ne ihan oikeasti ja aidosti tuottavat iloa sinussa. Että ne herättävät sinussa hyvän olon tunteen. Se on se ainoa tärkeä kriteeri. Ja mä itse voin kertoa, että mitä enemmän mä oon kirjoittanut näitä lauseita tai asioita, mistä mä oon todella iloinen ja kiitollinen ja voin hyvin, sitä enemmän niitä tulee. Ja nykyään mä kirjoitan 10, mutta 10 alkaa olla aika vähäsen. Mulla on semmosia isoja vihkoja, A4-vihkoja, mitä mä kirjoitan sivukaupalla täyteen. Ja loppujen lopuksi mä istun siinä hymyhuulilla ja kirjoitan, koska mulla on niin hyvä olo ihan oikeasti niistä asioista, mihin mä oon keskittynyt. Ja ajattele, kun sä menet nukkumaan sillä mielenalalla, hyvällä mielenalalla, tai vielä parempi, ajattele, jos sä aloitat sun päivän kirjoittamalla näitä hyvän olon asioita tai asioista, mistä sä oot kiitollinen tai iloinen. Ja se voi olla ihan vaan, että sä oot nukkunut hyvin yön tai sun sänky on todella ihanan pehmeä ja lämmin tai ihan mitä vaan. Mutta jos aamulla kirjoitat niitä, niin ajattele, jos sä aloitat päivän, sä voisit aloittaa päivän stressaamalla aamulla. Ensinnäkin, että voi ei, mä oon nukkunut aivan liian vähän, mä oon aivan liian väsynyt. Mulla on niin paljon tekemistä tänään ja mun pitää saada ne tehtyä ja voi ei, mun piti tämäkin tehdä eilen jo. Ja jos sä aloitat päivässä siinä mielentilassa, niin mä voin taata, että se päivä ei mikään hirveän kiva. Ja aivot on alkanut jo jakaa tai tuottamaan näitä stressihormoneja. Ja ne stressihormonit
aiheuttaa kemiallisia reaktioita koko kehossa, että ne haluaa heti taistella tai paeta. Ja ajattele, kun sä aloitat päivän semmoisella reaktiolla. Ei todellakaan tunnu houkuttelevalta. Mutta jos mä aloitan päivän istumalla muutaman minuutin kirjoittamalla ylös, mistä mä tykkään, mikä tuottaa mulle iloa, mistä mä oon kiitollinen. Ja ajattele, mikä tunne lähteä töihin tai tapaamaan päivän asiat siinä mielentilassa, johon se kertoo kelle vain, että sä pystyt kohtaamaan minkä stressitilanteen tahansa paljon rauhallisemmin ja paljon avoimemmin ja voit keskittyä ratkaisuihin, eikä sun tarvitse keskittyä siihen stressiin. Mä haastaisin sinut kyllä kirjoittamaan asioita joka päivä. Ja kirjoittaminen on tärkeä siinä mielessä, että jos me vaan ajatellaan näitä asioita, niin aivot on niin nopeita, että ne rupeaa assosioimaan asioita negatiiviselle puolelle. Muutama ensin voi tulla, oi mä oon kiitollinen tästä, sit mä oon kiitollinen tästä. Ja sit yhtäkkiä aivot muistuttaa, hei muistaaksä, että mitä tää tapahtuu, onko tostakin kiitollinen. Ja sit yhtäkkiä me ollaankin jossain muistossa. Mutta kun me kirjoitetaan, niin kirjoittaminen on niin paljon hidasta, että aivojen on pakko keskittyä just siihen, mitä me kirjoitetaan. Eli kirjoittaminen on parempi, kun halutaan luoda jonkunnäköistä muutosta elämää ja muutosta meidän omaan käyttäytymiseemme, tapoihimme. Joo. Elikkä ei muuta kuin kirjoittamaan. Kiitos ja hei!